Tää on niin tuontua vittu tää mun yritys. Mä otan Vince. Joo. Laitas tos menee tie. Et kaadu! Noni. Niin. Sitten vaan Vincellä pystyy. Eikö... Noin nyt se on oikeenpäin puuta vasten pysähty. Sitten mä mennä tankille. Joo. Mä tarvitsen ainakin löpöä 76 litraa enää. Mikä järjä? No, mä menen vaikka kesken. No mene siihen. Mä varmaan jää... Oi! Mä voin sitten niin. Ah, sulla on ketjukki siinä ja... Oh. Vittu se kaatuu! Oi saatan! Siinäks se sit oli? Se oli siinä. Mihin ne katos ne puut? Ne on vituilla. Sitä on tosi varovainen se Vincin kanssa napauttamalla. Mistä mä otan kiinni? Se on... Onks keu... Keula ylhäältä. No joo, ehkä joo. No. Mitä? Oi, satana! No se siitä. Menikö se nyt paskaks? Meni, vit. Meikö vaan näpäyttää? Mä niinku, et en mä paina paljon. Ei vittu. Pitäisköhän sitä kohta. Onko tää sama varo, tie, mistä... Varo! Herää se nyt perkelee. Tuunko mä auttaa? Joo, siis... No mulla on Vinssillä. Vinssillä pidän hei, kiittää. Hei, oota samiksi. Pitäisikö minun vetää niinku vedon tuolla kärryllä? Sotano. Se ei kaadu. En tiiä. Miten mä autan en sitä? Ota samiksi, ota vastaan samiksi. Oi helvetti. Mä kaasulla, kaasulla vaan vähän siis. Et sen se kärry niinkö. Aaaaaah! En koskenu mikä mitään! Mä sain achievementin student driveri. Nyt tuli hyvä pätkä ainakin.